Nyt sitä nähdään sitten tuo Kesseli. Minä en oo ikinä kaveria edes nähnyt liveenä, mutta tässä sitä ollaan päiväksi lähdössä Savotalle. Huomenta päivä. Huomenta. Mitenkö meillä mennään? No hyvinhän se menee ja kelihän on viimeisen päällä. Tää on työkeli. Niin joo. Täällä on tässä nyt terminaalissa ja kuormat pitäisi purkaa tänne. Minäpä vielä soitan tuolle Kesselille tuo portti auki. Sen näköinen kuorma siellä ois. Ei muuta kuin annetaan mennä. Joo. Siitä laitetaan kamera laulamaan ja siinä on Jukan kuorma. Kuvat tuli. Kunhan ei tuu otantaa. Saako sitä Vili? Joo, Saa. saa. Joo, katsotaanpa. Tämän näköinen on tämä. Tuli sinun kuvat tänne. Joo. Tämmöisten kuvien perusteella se sitten laskee nuo kuutiot. Elikkä ihan jollakin tekoälyllä. Varmaankin. Siinä on esimerkillinen paketti. No, joo. Kyllä se näkee, että osaa se Jukka lastata. No, tällä puolella on tullut nuo harakan pesät, niin tämän puolen piluut. On pytin puoli on muuten aina helpompi. On. On se helpompi. Periaatteessa näissä pankoissa on mitat täällä tarralla. Oliko ne tuolla toisella puolella, mutta tarralla merkattu nämä leveydet Joo. varalta, mutta kyllä se tuo, Se tuolla kamerallakin osaa ne kahta. joo, Paljonko oli pinolta? 210. Siltä se persuuksessa tuntuu. On pitkää linjaa. On tosi pitkä. Ei se mitään vaihtelu virkistä. Niin, Sama vaihekin. niin. Nyt lähdetään tuonne pinon taakse kahtoon, mikä se on se lateen yllätys. Jaha. Minä otan laput tuosta mukaan. Tuossa on kone, millä puretaan sitten kuormat. Jukka ei oo kuulemma ikinä tuommoisella makolla ajanut, niin minä ite oon jonkun verran pohjoisella ajanut kiireapulaisena tuommoista makoa. Minä sitten otin lakiin koura ja pistin pohjoiselle viestiä, että miten olisi. Ajattelin tämmöstä videota lähteä kuvaamaan, että olisiko materiaalikäsittelykone käytettävissä. Nytkö meni tuo tehas vielä kiinni? Tämä terminaali, tarkoitus on se, että jos tehas on kiinni, niin tähän saa tuoda silloin kuormia.
Nyt on tuo tehas kiinni, niin tämä saatiin onnistumaan tämä homma. Koukataanpa tuonne laijalle nämä autot valmiiksi. Saadaan se kone ajettua tuohon pinoon ja auton väliin. Jos Jukan kuorma puretaan tuosta, niin purettaisiko me tämä sitten? Otetaanko ihan perään samalle linjalle vai? Joo, otetaan tähän peräkkäin ja tehdäänpä silleen, että kato sinä vähän, että se sinun kuorma purettaa siihen pinon jatkoksi. Pitääkö mulla ottaa vielä eteenpäin tästä? Jos mietitään, että ajettaa se kone sitten tuohon auton ja pinon väliin, niin sopisiko se sinun kuorma jo siitä purkaa vai otanko vielä kauemmas? Otan vielä kauemmas. Olisiko jossain siinä? Annetaanpa olla autot tässä. Päivää! Lähdetäänpä kattoo, saanko me konetta liikkeelle. Nyt on autot asemissa siinä, että kierretään vaan koneella tuonne taakse ja ruvetaan kokeilemaan liikkeitä. Oho, eikö? Menneekö parlokkeja vaihtoon? Varmasti mennään. Mitäs täältä niinku löytyy? Tässä olisi kahdenlaista konetta. Onko se niinku pitkää tikkuutta kummalla? Niin. Vai Vihreä on mulle tutumpi, että tässä separaattorissahan on samanlainen vipujärjestelmä kuin noissa meidän puuautoissa. Joo. Että en epäile yhtään, etteikö tuolla onnistu purku, mutta minä en ole ikinä ottanut. Minä olen kerran tuolla purkanut kuormaa, mutta se oli valmiiksi oijottu. No joo, katsotaan sitä tälleen vaan päällisin puolin. Niin. Mutta pohjasetin koneita on molemmat. Ja... On. Pohjainen suostui tähän meidän yhteistyöhön. No niin, se on niinku... Iso kiitos Pohjaselle. Ja kiitoksia sinne suuntaan. siinä on semmonen firma, mikä ei tuurilla ole kasvanut. Se on kyllä niin hyvin johdettu firma. Ja siellä on varmasti mukava olla töissä työntekijöille ja hommat tapahtuu. Joo, ja mitä tuolla meidänkin perän terminaalissa, niin kyllä se niinku huomaa, että se on ammattimaista toimintaa heti kättelyssä. Joo. Ei oo puuhastelu. Ei oo puuhastelu, että hatunnosto arvoinen homma tuo. Miten on saaneet hommat toimimaan ja monella sektorilla. Kyllä. Katsotaanko me tuo vihreä? Kyllä kai meidän tuohon vihreään kirppuun täytyy sitten perehtyä. Niin. Isohan se on tuo koura, jos miettii siihen, mihin me on totuttu. No joo. Mutta tämä on niitä aika lailla pienimpiä näitä materiaalikäsittelykoneita, millä puita lapetaan. No niin. Elikkä laivaan nousee ja sitä rataan. Joo. Tässä on nyt kaikki valmiina. Hyvä. Napit kateltuna ja... Niin sinä tiedät napit, minä. Mihin sitä taas jouvuttiko? Kyllä nyt järjestit melko keitokset. Mitäs me tehdään ensimmäisenä? Nostetaanko koppi? Sen vois kopin nostaa ylös, niin nähdään maisemia. Eikö se äsken meni? Pikkusen kosket kahvaan, niin lähteekö työkierrokset sitten päälle? Joo. Tuosta aktivoi sen, saa siitä rullastakin työkierrokset. Minä luulen, että nämä on aika hyvät kierrokset tuohon. Nämä työkierrokset.
on heti kouraa kääntyy. Niin. Tää. Pikkusen on erilaiset on liikkeet. Ja tässä on peukalolla rotaattori. Kun meillä on vasemmalla peukalla yleti. Sitten tässä koura kiinni auki on tuolla kahvalla. Yritetään nyt vaikka toisin. Miten me lähdettiin eteen? Oikean kahvan takana on suunnanvaihtaja, niin ylemmästä meni eteenpäin. Joo, sitten vaan kaasua. Ja oikealla peukulla käännellään sitten. Pidetäänkö me tuolta mistä? Pitäisikö meillä kiertää tuolta? Eihän huippaa. Ei huippaa, mutta vaan hämmästyttää tämä oho. Ei ollut rattia tässä vehkeessä. Mennään keinokatkasijalla. Minun mielestä tuossa olisi aika nättiä poteroa tuossa, että otetaanko takanippua tuohon? Paitsi että joutuu aika paljon kääntämään koneella tänne, että voidaan me ajaa tonne etunipun kohdalle ja siitä sitten ruveta purkamaan. Se on aina, että jos pystyy mahdollisimman vähän tekemään tuota kääntöliikettä, niin se on aina parempi. Onko se aivan tuon nipun kohdalla? Otetaanko vielä ennen? Siinä on varmasti aivan hyvä tuohon. Jos sitten ruvetaan tuolta ensimmäistä kourallista ottamaan. Yrittääkö se ottaa koko levyyn? Yltää se justi. Se on justiin sen levyyn, että yltää. Joskus jo ruotsalaiset tullut, niillä on 2 pankolla ja oikein levällä on nuo pankot. Silloin ei mahu ihan. Tälle kun on 4 pankolla nippu, niin ei pääse leviämään nuo pankot niin paljon. No niin, ja siitähän lähti niin sievä kourallinen, että siistikö sikaa pienenä? Sehän se pinon pää on. Olisiko se hyvä? Se aika lailla sitä linjaa tulee, kun katsoo noita roskia mitä on tuossa. Sitten kun nämä talvella pääsee jäätymään nämä pinot ja on vastaamassa, niin silloin se ei niin nätisti mene jäiseen pinnoon tuo iso koura. Tämä on vaan tää pyöry. On se isompi liike tämä kuin tuolla pöllinosturissa. Nätisti ne pyörähtellään. On se semmonen kaiku askelissa nyt, että ja eka nippu menossa ja näin hyvin menee. Vastakin peli kouraa kääntää sieltä. Oli 6 pankolle ihan mukava lastata. Kyllä noita. Mutta en tiedä, jos olisi ollut silippurankaa ja Oulan vivuilla, niin voisi ottaa vaan sen kaikista. Se Se on petollinen, mutta ne meni ihan oikean pinnoon vielä siitä. Joo.
Mutta tuo se on... Tulee se puolen sekunnin ajatuskatkos. Niin ja sitten sen jälkeen paniikki, että mitä on tapahtunut. Niin. Niin se on tuo on normaalia tässä vaiheessa. Joo. Se on heti siinä vaiheessa, kun tuntuu, että tämä onnistuu, niin silloin se ei ole. Niin. Pitäis melkein heittää käsi tästä oikeasta kahvasta pois. No melko lailla, silloin se ei ainakaan aukia tuo. Minkälaisen luonnonlahjakkuuksen kanssa tässä on saanut päivän touhuta? On aivan uskomaton kaveri. Se on kuin kone, niin kaikki sujuu. Se on satumaista onnea. Onnea mukaan. Aina me sitäkin tarvitaan, mutta on ammattimies. Ja rohkea kaveri, kun lähti tähän hommaan. Ei kaikki olisi lähtenyt. Se lähtee, kun sinä pyysit. Ilman muu. Kansa janoaa sirkushuveja. Tähän meni jo mukaan. Se on pari nippua lastannut ja se sujuu niinku vanhalta tekijältä tämä homma. Se on justiin, kun saa ne liikkeet vaan takaraivoon, niin ei se oo muuten tässä ei oo mitään. Joo. Varmaan helpompi aloittaa puhtaalta pöydältä, kun se Niin. niin tehnyt ennen. Niin ois selkärangassa. Ei ois mitään muuta selkärangassa, niin se ois helppo siitä opetella. Ja saapi soitella, jos asemilla on kiirettä, niin Jukka käy lastaamassa kiireapulaisena junia. Ei oo ongelmia. Jos ei mulla itellä satu olemaan kovin kiinni. Niin. Hyvin sujuu. Tuo niin hitaasti tyhjenee, että se ehtii kyllä hakea ajotasoa aina sinne. Se olisi auto tyhjä. Yhtä parlokkia ei mennyt. Ja oli vielä täys lekaa. No niin, nyt se on kyllä sun vuoro. Joo. Pitääkö meidän vaihtaa nyt autojen paikkaa? No tähän tulee kuormia varmasti vielä, niin se ei haittaa vaikka me puretaan tuohon vähän erilleen. Sekin tuo Kaania, joka tuli vastaan, niin se tuo tähän. Jos minä puran tuon auton kohdalle, niin tähän voi automiehet purkaa väliin. Nyt katsotaan sinun suoritusta. Nauretaan. Ei, minä oon tehnyt tätä ennenkin. Vähän se. Minäpä laitan nyt vuorostaan tämän kipäärän. Ei tuu kellekään paha mies. Niin. Petrinä liikenteessä. Ei. Katsotaanpa, minä aloitan tästä takanipusta nyt, kun meillä on tämä kone täällä. Vähän niinku täällä päin. No niin. Nyt ruvettiin menemään kokemuksen rintaäänillä.
Tuohan se ottaa sitä kokeilee heti oikasta kääntää kouraa täältä. Kyllä. Pitäisihän ne muuten pohjaputkit tuonne. Kokeillaanpa tästä vähän ripistele tuonne. Niin joo. Joo, pitää vähän miettiä noita. Niin nythän se kun loput vaan syytää siihen. Nyt on vähän pohjapuita ripistelty siihen. Kokeillaan seuraavalla kouralla tuupata nuo suoraksi. Sittenhän ne jää alle piiloon. Parempaa päälle. Niin. Justiinsa se tuohon menee tuo. Karkaako tuleeko ihan suorassa se pino? Ihan hyvin tulee. On tosiaan, on liian lähellä pinoa tämä. On se joo. Pahoittelut siitä, minun virhearvioinnista joudut sinäkin purkaa ihan liian lähellä. Annetaan anteeksi tämän kerran. Niin. Se on muuten tuo, silloin kun painopiste keskeltä, niin paljon paremmin menee tuo koura kiinnikin. Joo. Tuossa oli vähän takapainoinen nosto. Haapajärvellä niillä on siinä Pohjansetin kontessa se griippe, niin se on ihan älytön. Siinä on niinku, no leuatkin on vielä leveänä. Joo, Sitä sanovat, että se joskus on vähän hankala menemään pinnoon, mutta sillä tulee hyviä kouria. joo. Se on justiin siihen purkuun varmasti hyvä. Joo. Tuli ajettua niin pitkälle nämä autot tässä, että... Mutta tehdään pinopohjaa tässä. Automiehillä ainakin on helppo siihen tuoda kuormia sitten. Yksi pohjapuu pyörähti tuonne, niin pelastetaanpa se sieltä.
tavallaan joutuu tonne selän taakse, mutta ei kehtaa ihan niin pitkää laveriakaan tähän tehdä. lähti lopu. No niin, nyt on kuormat purettu ja palautellaan koneet tuonne lähtöruutuun ja lähdetään kotia kohti. Mitähän tuo kello on? Onkaan meillä varmaan 12 tuntia kohta täynnä tätä työpäivää.
Aika pitkät huikoset ollaan saatu ajettua. Minäpä vastaan, mulla tulee puhelu. Kyllä siitä selvitti. Kyllä tästä selvittiin ja puut on pinossa ja ne tuli kaukaa nuo puut. Ne tuli todella kaukaa. Tämmöiselle termospullokuskeille niin pitkällä linjalla oltiin. Kyllä. Mutta lähdetäänkö lentää Ouluun, niin Lähetään. ei saa tauon ennen ensi viikkoa. Niin. Mitä se kello muuten on? Se on 7. Onko jo niin paljon? Joo. On se mennyt äkkiä tuo päivä. Oh. Ihan istuskellessa. Niin, ei ole paljon saatu aikaiseksi, mutta Ei paljon mitään. niin. Mutta lähdetään vaan ajelle, niin No niin. minä soittelen portia auki meille tuosta. No niin, se olisi päivä takana ja tulihan siitä pitkä päivä. Tuli pitkä päivä, mutta ei se haittaa, jos niin silloin tällöin tulee yksi pitkä päivä. Niin. Ihan joka päivä ei saattaisi mennä näin pitkä, mutta kyllä se silloin tällöin meni. Harvakselta ja hyvällä porukalla mukava touhu. Oli, joo. En muuta kun lähdetään seuraavan kerran uudestaan. Niin on. Renaultti kuule laittoi sulle, kun ne kuuli, että itse Kesseli on tulossa ajamaan Renaulttia. Niin. Joo. Renaultti muistaa sinua tämmöisellä. Voi kauhia. Tässä on säkillinen. Siellä on varmaan monenlaista tuotetta. Kiitoksia vain. Niin, tämä oli kyllä hyvä homma, että pääsit paikalle. No, kiitos kutsusta. Sinähän tämän järjestit. Joo. Sattu natsaamaan aikataulut ja nämä. Ja ei nämä yleensä sitten kun tulee lähettyä, niin ne ei harmita sitten jälkeenpäin. Eikä harmittanut etukäteen. Joo. Kyllä. Joo, ei siinä. Kiitoksia. Kiitoksia, palataan asiaan. Niin me tehdään. No niin. Kiitoksia. Moro. Moi moi. Mihin sitä taas jouvuttiko? Kyllä nyt järjestit melko keitokset. Minkälaisen luonnonlahjakkuuksen kanssa tässä on saanut päivän touhuta? On aivan uskomaton kaveri.